Näin säädät Emaldo-akkuasi AI-tilassa. Avaa sovellus, paina näytön keskeltä, aukeaa erilainen näkymä, swipea oikealle näyttöä, näin. Paina nappia Emaldo AI-tila. Paina Emaldo AI-tila kohdalta siirry asetuksiin. Täältä näet sormea liikuttamalla, mitä akku tekee milläkin tunnilla. Esimerkiksi 23-00 akku ei lataa eikä pura. Sitten taas kello 3.00-4.00 sähkön ollessa halpaa, akku lataa itseänsä. Sitten kello 8-9 akku purkaa omaan käyttöön, kun sähkön hinta on korkea. Mikäli haluat muuttaa sitä, mitä akku tekee, esimerkiksi tässä kun akku ei tee mitään, ylhäältä löytyy 3 pistettä. Paina 3 pisteestä ja paina manuaalinen ohitus. Täältä voit päättää latausverkosta, ei latausta eikä purkua tai sitten akun purku. Mikäli halutaan esimerkiksi ladata tällöin verkosta, painetaan latausverkosta, valitaan että 100% ja painetaan tuosta, että homma menee eteenpäin. Muista painaa ylhäältä tallenna. Näin. Silloin me saadaan muutettua tämän AI-tilan päätöksiä. Ja mikäli haluat aurinkosähkön ensin, täällä on aurinkosähköenergian prioriteetti. Voit painaa, että lataa ensin, lataa akku ensin, tilat sitten aurinkosähkön käyttöön. Kiitos, moi!